Jouluaatto on saapunut. Tervetuloa tänne 1700-1800-luvun vaihteen Kvenselin saliin ja herran kulmalle. Tuohon aikaan jouluaaton vietto sujuu aika lailla samalla tavalla kuin monen kodissa nykyäänkin. Aamulla noustiin syömään puuraa, jonne oli piilotettu onnenmanteli. Täällä Turun seudulla mentiin kuuntelemaan joulurauhan julistusta. Ja sitten kun saavuttiin taas tänne sisälle, luettiin jouluevankeliumi, laulettiin jouluvirsiä ja sitten aloitettiin herkuttelu. Raskan hovista otettiin mallia ja muodikkaaksi tuohon aikaan, tai muotiin tuli tällainen sivupöytä, voileipäpöytä, jossa oli alkuruokia, niitä voitiin tästä seisaltaan ihan napostella, tai sitten viedä tuonne pääruokapöytään myös lautasella mukaan. Tässä keskellä on korkea leipäkeko, joka näyttävyydellään toi hyvää onnea seuraavan vuoden viljasadolla. Pääruokapöytään siirryttäessä täältä löytyykin sitten kinkkua, joka monen kodista tietysti nykyäänkin vielä on. Mutta laatikoita ei tässä ole, vaan vanukkaita, hyytelöitä, monta muuta höystettä tämän kinkun kanssa. Ja jälkiruuaksi sitten tuollainen näyttävä krokaanikakku. Tämä on leivottu runsauden sarven muotoon ja sieltä sisältä sitten pursuaa itse tehtyjä makeisia tai puutarhahedelmiä. Palan painikkeeksi on valmistettu olutta. Ja kun on syöty pitkän kaavan mukaan, niin kyllähän se joulupukkinkin tuohon aikaan sitten vieraili ja toi sitten pieniä itse valmistettuja paketteja. Oikein hyvää ja rauhaisaa joulua kaikille. Hujuu!